Hei opiskelijat! Katsotaan tällä videolla tällaisia rakenteita, jotka on tärkeitä kirjallisessa ilmaisussa ja sen myötä myös sitten siellä ylioppilaskokeessa. Eli lauseen vastikkeet. Ja mitä ne lauseen vastikkeet on? No ne on lyhennettyjä tämmöisiä tiivistettyjä lauseita, jolla pystyt tiivistämään sanomaasi ja tuomaan sitten lauserakenteisiin vaihtelua. Esimerkiksi siellä ylioppilaskokeen ainekirjoituksessa. Ja se tiivistäminen tapahtuu sillä tavalla, että siitä lauseesta, sivulauseesta jää tekijä ja taipuva verbi pois. Ja katsotaan, miten se tapahtuu. Aktiivilauseissa, when I saw the photo, meillä lähtee se tekijä sieltä pois ja taipuva verbi muuttuu ing-muotoiseksi. Eli when I saw the photo muuttuu kuin sitten seeing the photo. Passiivilauseissa vastaavasti ei käytetä sitten ing-muotoa, vaan siellä käytetään sitä verbin kolmatta muotoa. When he was called, he got up. Ja lauseen vastikkeena pelkästään nyt se verbin kolmas muoto called, he got up. Mitä tapahtuu sitten tälle tekijälle lauseen vastikkeissa? Se jätetään pois silloin, kun se on sama kuin päälauseessa. Sitten luonnollisesti, jos siellä on eri tekijä, niin sitten se tekijä täytyy mainita. Voit siitä lukea sen esimerkkilauseen. Ja lauseen vastikkeena huomaatte, että tekijä on jäänyt pois. Hearing the news. Ja päälauseessa se on sitten normaalin tapaan. No selvyyden vuoksi joskus sitä tekijää pitää kuitenkin siirtää sinne päälauseeseen, jos meillä on tällainen lause, because Helen didn't know the answer, she said nothing. Ja nyt jos me lähdetään tekemään tästä lauseenvastiketta, niin se näyttäisi tältä. Not knowing the answer, Helen said nothing. Eli meidän täytyy laittaa se Helen nyt sinne päälauseeseen, koska muuten me ei tiedettäisi, että kuka sitä vastausta ei tiennyt. Ja tekijä pitää kyllä mainita lauseen vastikkeissa, jos se on siis eri kuin päälauseessa. Esimerkiksi Sam not being sure what to do, his brother took the lead. Eli siellä meillä on kaksi erilaista tekijää. Meillä on Sam ja sitten his brother. Molemmat pitää mainita. Rinnasteiset lauseet voidaan yhdistää käyttämällä ing-muotoa. Tässä meillä on nyt kaksi rinnasteista lausetta. Harry read the message and laughed. Ja kun me halutaan yhdistää ne, voidaan sanoa Harry read the message laughing. Eli sieltä se toinen lause muutetaan ing-muotoiseksi. Toinen esimerkki. We left early and hoped to get there before noon. We left early hoping to get there before noon. Relatiivilauseet voidaan lyhentää myöskin ja silloin kun meillä on aktiivinen lause siellä, eli aktiivilause, ei siis passiivilause, niin käytetään tätä ing-muotoa. Ja esimerkki the guy who plays muuttuukin nyt sitten the guy playing. Those who were not listening lyhenee sitten those not listening. Eli täällä me otetaan se relatiivilauseen subjekti, tässä tapauksessa who, kokonaan pois, ja verbi menee sitten ing-muotoon. Jos se be-verbi on lauseen vastikkeen ainoa verbi, niin se jää sitten usein pois. Tässä vielä esimerkki siitä. Anyone who is brave enough can try this.
Anyone brave enough can try this. Näissä lauseenvastikkeissa on hyvä huomioida se, että sen varsinaisen lauseen aikamuoto voi olla mikä tahansa, ja sitten aktiivilauseessa se lauseenvastike muodostetaan aina tällä ing-muodolla. Eli siinä lauseenvastikkeessa se aikamuoto ei näy. Se on aina se ing-muoto. Passiivimuotoisissa relatiivilauseissa käytetään sitä kolmatta muotoa. Ja säännöt on se, että relatiivipronomini lähtee pois ja be-verbi lähtee pois. Vaan se kolmas muoto jää sinne. Esimerkiksi the books that were sold quickly. Sieltä lähtee relatiivipronomini pois, be-verbi pois, ainoastaan se kolmas muoto jää sinne. The books sold quickly. Toinen esimerkki, the carrots that were grown. That were grown on se meidän relatiivilause. Ja sieltä lähtee se relatiivipronomini pois ja olla verbi pois. Jäljelle jää ainoastaan the carrots grown. Sitten tällaisten sanojen kuin first, last, next, only ja superlatiivisanojen jälkeinen relatiivilause, se korvataan infinitiivillä, eli sillä perusmuodolla. John was the first who came and the last who left. Siellä meillä on nyt sitten se who-alkuinen relatiivilause. Ja lauseen vastikkeessa se on korvattu infinitiivimuodolla. John was the first to come and the last to leave. Ja tosiaan lauseenvastikkeissa ei ole aikamuotoja eikä myöskään apuverbejä. Esimerkiksi nämä modaaliset apuverbit, can, could, should ja niin edelleen, niin niiden kanssa täytyy sitten käyttää tämmöisiä kiertoilmaisuja, josta se merkitys käy ilmi. Esimerkiksi meillä on tässä those who could speak Spanish help the others. Ja nyt tämä who could speak on tällainen relatiivilause, jossa on myös tämmöinen modaalinen apuverbi. Those able to speak Spanish. Eli sieltä otetaan taas se relatiivipronomini pois. Ja koska lauseenvastikkeessa ei voida käyttää näitä modaalisia apuverbejä, niin sitten korvataan se tällä able to rakenteella. Ja toinen esimerkki, those who might have felt, korvautuu nyt sitten those possibly exhausted. Eli sieltä lähtee se who-relatiivipronomini pois ja sitten myös kokonaan tämä might have felt modaalisen apuverbin rakenne. Ja jätetään sinne vain se adjektiivi. Those possibly exhausted. Ja kun se relatiivilause korvataan kokonaan prepositiolla, niin silloin se verbi jätetään usein pois. Esimerkiksi the members who had a lot of money funded the mission. The members with a lot of money funded the mission. Eli verbi saattaa jäädä sitten ihan kokonaan poiskin. Aikaa ilmaisevat lauseenvastikkeet, sanat when ja while jää usein pois. When I heard about it, eli jätetään se when pois, jätetään tekijä pois ja sitten se verbi muuttuu ing-muotoon, koska tämä on aktiivimuotoinen lause, eli siellä on tekijä tiedossa. Hearing about it. Ja rakenteen after doing sijasta voit käyttää myös having done rakennetta. Eli on parikin vaihtoehtoa lyhentää lause after I had studied for the exam. Voit sanoa after studying tai having studied. Ja tällä tavalla voit kyllä sinne omaan tekstiin tuoda niihin rakenteisiin vähän monipuolisuutta. Näissä aikaa ilmaisevissa lausevastikkeissa sanaa before ei voi koskaan jättää pois. Esimerkiksi before we said goodbye.
menisi nyt sitten before saying goodbye. Eli jos se ilmaisee nimenomaan aikaa, niin silloin sitä sanaa ei sen merkityksen säilymisen takia voida jättää pois. Passiivimuotoisessa sivulauseessa sinne jää pelkästään nyt se verbin kolmas muoto. Ja joskus siellä voi olla myös sitten being tai having been tarkentamassa sitä aikamuotoa. Esimerkiksi when we were shown the place. When shown the place. Eli siellä pelkästään jäljelle jää tämä kolmas muoto. Eli we lähtee pois ja sitten se where menee pois ja pelkästään kolmas muoto jää. No sitten jos tämä sama lause onkin tässä pluskuamperfektissä when we had been shown the place, niin silloin me voidaan laittaa lauseen vastikkeeksi myös having been shown the place. Ja sehän tarkentaa sitten tätä aikamuotoa. Syytä ilmaisevat lauseen vastikkeet, ja siellä nyt tämä konjunktio because, since tai as, niin se jätetään pois. Eli because Tim had so much time, niin siellä otetaan se because kokonaan pois ja laitetaan pelkästään se verbi ing muotoon. Having so much time. Being puolestaan ilmaisee aina syytä. Being unemployed tarkoittaa samaa kuin because he is unemployed. No sitten myös tämä rakenne having plus kolmas muoto voi joskus tarkoittaa samaa kuin koska. Esimerkiksi having lost my umbrella tarkoittaa samaa kuin because I had lost my umbrella. Lauseen vastikkeella voi kyllä olla myös oma subjekti, jos tarkastelet näitä esimerkkejä. It being a lovely day. Sehän tarkoittaisi silloin because it was a lovely day, koska tämä being tarkoittaa aina sitä because-tyyppistä perustelua. Ja siellä on nyt it, tällainen muodollinen subjekti. There being no time to lose olisi sama asia kuin because there was no time to lose. Ehtoa ja myönnytystä ilmaisevat lauseen vastikkeet. Sana if voidaan jättää pois, jos meillä on tämmöinen lause kuin if the application is sent on time. Eli sinne jää pelkästään nyt se kolmas muoto, sent. Eli if lähtee pois, the application lähtee pois ja sitten vielä se olla-verbi is lähtee sieltä pois. Eli pelkästään sent on time. Sen sijaan sanaa unless ei jätetä pois näissä ehtolauseissa. Unless the product is kept in room temperature, niin se löytyy sitten myös sieltä lauseen vastikkeesta. Unless kept. Mutta sitten taas tämä product ja is sieltä poistuu. Eli vain se kolmas muoto ja sitten se unless. Ja samoin sitten myönnytystä ilmaiseviä sanoja, kuten though ja although, niitäkään ei jätetä pois. Though the furniture is designed in Japan. Lauseen vastikkeessa though designed in Japan. No sitten olisi harjoitusten vuoro. Eli seuraavalla videolla on lauseita, joista pääset harjoittelemaan lauseen vastikkeita.